projektilla kuin projektilla pitäisi olla onnistumisen mittarit. Ne määritellään, jolla me voidaan jo ideavaiheessa käydä tavallaan sitä dialogia sen loppukäyttäjän kanssa ja miettiä, että toteutuuko nämä mittarit ideavaiheessa. Samoin prototyypin kanssa meillä pitää olla ne mittarit olemassa ja me voidaan esimerkiksi asiakasta ja loppukäyttäjää haastatellessa saada sieltä palautetta, että toteutuuko ne. Voidaan laittaa Exceliin niitä lukuja, että nyt tästä 10 hengen porukasta 5 halusi maksaa tästä rahaa. No, tarkoittaa sitä ja tätä tässä meidän hienossa Excelissä näin paljon jää viivan alle enemmän. Mitä jos me boostattaisiin tätä vielä designia sen verran, että 7 näistä 10 sanoisi kyllä, jolloin me saadaan taas parempaa tulosta sitten toivottavasti loppujuoksussa. Että tämmöisiä hyviä esimerkkejä, mitä protolla voidaan hakea tai mitkä ne mittarit siellä voisi olla, niin yksi mun mielestä parhaimpia on se, että maksatko tästä? Maksaisitko tällaisesta palvelusta? Se on myyntityökalu se prototyyppi myös kuin oppimistyökalu. Eli sillä pystytään myös hakemaan sitä asiakaspalautetta suoraan siitä, että haluatko maksaa tästä. Toinen on sitten se, että me voidaan mitata esimerkiksi sitä, että mitä osia siellä käytetään. Me annetaan loppukäyttäjän vapaasti käyttää sitä tuotetta ja nähdään, että mitkä asiat sitä siellä kiinnostaa. Usein siellä on sellaisia pakollisia, jotka oli määrittelyssä tärkein prioriteetti, meillä pitää olla tämmöinen FAQ täällä. Ja yksikään käyttäjä niistä ei mennyt sinne FAQ, jolloin voidaan jättää se ominaisuus pois sieltä tai mikä ikinä ominaisuus se onkaan, jolloin me saadaan taas sinne kehitykseen resursseja kohdennettua tärkeimpiin juttuihin.